Päävalmentaja Sami Kapanen, erittäin hikisen iltapuhteen jälkeen raivokas taistelu Ilvestä vastaan ja kotivoitto. Kaikki tiedetään, että erittäin tärkeä voitto ja erittäin tärkeät pisteet tänään. Iso voitto. Tärkeä oli päästä 3 pisteeseen kiinni, että se on ollut vähän kortillaan noin 3 pisteen voitot ja me ollaan oltu pikkasen tuskasia ja ehkä vähän hermostuneitakin ja mun mielestä tämä oli tänäänkin pikkasen havaittavissa, että lähtö oli vähän nihkeä, päästiin oikeisiin asioihin kiinni, mutta esimerkiksi kakkoserään, niin kyllä se aika niin kuin kaksijakkone on, että hyökkäysalue me oltiin todella hyviä, me oltiin dominoivia ja me oltiin aktiivisia, mutta tässä puolustusalueelle me annettiin ihan liian monta helpohkoakin maalipaikkaa ja sitä kautta niin se ottelun kulku, niin se on vähän sellaista niin kuin tietyllä tavalla kaoottista ja se ei ole niin kuin omissa käsissä koko aikaa ja lopputulema hyvä, antaa uskoa, ollaan menossa oikeaan suuntaan, tiedetään, että kaksi isoa peliä on tulossa ja pitäisi pystyä keskittyä vain ainoastaan siihen perjantain peliin, että lauantaille ei vielä mitään merkitystä, että perjantai ja koti niin kuulostaa ihan hyvältä. Sosiaalisessa mediassa hyviä kysymyksiä, ihan niputetaan vielä tätä peliä, niin mikä oli tämän illan voiton avain? Otettiin se 3 pistettä. Dennis Kolla. Kyllä se mun mielestä, että puhutaan näin vähän maalista pelistä ja kakkoserät niin hyvin kuin me hyökättiin, niin me myös annettiin 20 maalipaikkaa ja Deni oli mies paikallaan siinä vaiheessa. Ja se, että kun me vähän tuskaillaan tuon maalinteon kanssa, niin että me pystytään maalimäärä pitämään noin pienenä, niin Deni oli tänään iso tekijä siinä. No sitten jos katsotaan tuota KK:ta perjantaina, niin tämäkin somen puolelta, niin miten Sami näet, pärjätäänkö tämän tyyppisellä pelillä, mitä tänään pelattiin, niin perjantaina kouvolalaisia vastaan? No joka peli on oma tarinansa ja vastustajan pelityyli vaikuttaa, että millainen peli on tulossaan. Että me pyritään keskittyä niihin omiin tiettyyn vahvuuksiin ja asioihin, joita me halutaan toteuttaa. Samaaikaisesti niin KK on aika liikkuva, aktiivinen, hyvin hyökkäävä joukkue, jolla on aika paljon tulivoimaa ollut varsinkin alkukaudella ja nyt ollut kovassa nosteessa. Ja kyllä meidän pitää saada meidän oma suoritus vakioituu pikkasen korkeammalle tasolle, että sitä heilahtelua pelin aikana ei ole niin paljon. Mutta lähtökohtaisesti, kun pidetään tolleen, että yksi maksimissaan 2 omiin, niin kyllä me ollaan hyvällä asemallaan perjantaina. Viimeinen kysymys. Tätä kuulee nyt aika paljon, kun kevät lähestyy ja pelaajamarkkina alkaa olla lopuilla. Mikä on päävalmentaja Sami Kapasen näkemys? Mennäänkö näillä miehillä kauden loppuun saakka? Tällä hetkellä tänään? Tällä hetkellä tänään näillä mennään. Jos ei mitään isoa loukkaantumissumaatuu, niin kyllä me lähtökohtaisesti varmaan tällä ryhmällä mennään. Koskaan ei tietysti pidä täysin mitään torpata, jos yllättävää tulee markkinoilla vastaan, niin siihen sitten tarvittaessa tartutaan, reagoidaan, mutta me ollaan kovasti tyytyväisiä, mitä joukkueen tällä kaudella tehnyt ja mihin suuntaan menossa ja mitä radikaalimuutosta, niin ei ole tällä hetkellä niin tulolla. Tommi Jokinen, kiivas matsi Ilvestä vastaan takana, kotivoitto. Pukukopista kun kuuli huutoja, niin ei ollut ihan semmoinen perinteinen huuto, oli vähän kovempi, eli aika maukas voitto. No erittäin maukas ja tärkeä sarjataulukkoakin ajatellen, että no, pojat otti kyllä ilo irti voitosta parin tappion jälkeen. Miten Tommi Jokisen peli kulkee tällä hetkellä, kun kevät lähestyy? No ihan tyytyväinen on tällä hetkellä, että niin kuin, no siinä se oikeastaan on. Että kyllä parannettavaakin löytyy, että pikkusen vielä tehokkuutta lisää maalintekoon, mutta kokonaisvaltainen pelaaminen on mun mielestä aika hyvällä tasolla ja pystyy luomaan paikkoja itselleen ja kavereille hyvin, että on ihan tyytyväinen. Että itseluottamus on ihan hyvällä tasolla. No sä oot joukkueen kapteeni ja kun joukkueen henkeä mitataan, nyt pelataan tiiviiseen tahtiin, olympiatauko tulee kohta, paljon tiistai- ja arkipelejä, niin rassaako enemmän kuin viikonloppumatsit? No joka peli on tässä vaiheessa äärimmäisen tärkeä, ei sitä oikein voi miettiä, mutta esimerkiksi miettii vaikka jotakin viikonloppukotipeliä, niin se lataus tulee monesti siitä yleisöstä ja siitä tunnelmasta, että arkipeleissä joutuu vähän pumppaamaan enemmän, mutta tällä hetkellä on niin tärkeitä pelejä, että jokaista lähestytään niin kuin yksittäisenä pelinä ja sellaisena, että on niin kuin kauden tärkein peli. No, kauden tärkeimmät pelit jatkuvat täällä Kuopiossa perjantaina KK ja sitten Kouvolassa KK. Tuplamatsi, se on vähän niin kuin pudotuspelejä pelattaisiin. No siinä tulee pikkusen jo sitä päästään testaamaan, että massiiviset ottelut siinäkin, isoja pinnoja jaetaan. KKkin tulee sieltä kovaa ylöspäin ja haluaa voittaa ja raapia pisteitä niin kuin mekin. Ja me halutaan mennä ylöspäin tästä vielä, että me tarvitaan ne pisteet ja päästään mittaamaan. KK:ta on nyt ihan hetken kohdattu tässä, nyt vähän arvotus, minkälainen joukkue sieltä tulee vastaan. Et ihan piirteisesti mun mielestä pelannut, mitä on tästä vähän seurannut. Ja
kovaa kapinaa edes.